fatto le treni. Eli siis tervetuloa tänne tosi upeeseen uuteen Rosebud-kirjakauppaan. Tämä on ihan valtava paikka. Täällä on mielettömästi kirjoja. Täällä on ihana olla keskustelemassa nimenomaan sun kanssa, Helmi Kekkonen. Kiitos samoin, Katja Kallio. Mä oon siis ihan vähän aikaa sitten lukenut loppuun sun romaanin Tämän naisen elämä. Ja mulle kävi tässä sille, että kun mä olin lukenut 40 sivua tästä ihan hirveän surullisesta, mutta todella, todella kauniista romaanista, niin sun kielen ja kerronnan rytmi oli laskeutunut muuhun sellaisella tavalla, että mä ajattelin sun lauseilla. Ja mä olisin lukenut tämän mielelläni loppuun yhdeltä istumalta, mutta mulla oli siinäkin sellainen olo, että mä en voi kiirehtiä tätä, että mun täytyy edetä tässä samaa tahtia kuin Helena. Helena on sun päähenkilö tässä romaanissa, että pitää hengittää samaan tahtiin. Ja tietenkin koko ajan tätä lukiessa niin mä ajattelin, että mitenköhän tämä romaani on syntynyt, että millainen prosessi tämän kirjoittaminen on sulle ollut. No ensinnäkin kiitos. Siis tuntuu, että ei voisi tavallaan parempaa palautetta ehkä saada. Mä oon jotenkin niin kielivetoinen kirjoittaja, että jotenkin totta kai se tarina on tärkeä, mutta mulle se jotenkin se tuntuu, että se tarina hengittää just siinä kielessä. Ja musta se on ihanaa, että sä valitsit noi sanat, että sä niinku tavallaan aloit hengittää sen Helenan rytmissä, koska se on ehkä se, mitä kohti mä pyrin. Mutta tää oli siis tosi pitkä prosessi. Ei ollenkaan siitä kevyimmästä päästä. Että just niin kuin sä sanoit, niin oli paljon, että siinä on niin paljon sitä surua. Että kyllä se otti niin kuin voimille välillä sen tekeminen, mutta ei kuitenkaan liikaa. Sellaista elämä joskus on ja sit sitäkin puolta tavallaan täytyy pystyä katsomaan. Mulla oli pitkään ollut sellainen olo, että mä haluaisin kirjoittaa sellaisen pitkän kaaren. Ja tosiaan tässä kirjassa niin on melkein 40 vuotta. Mä en ollut koskaan aikaisemmin niin pitkää kaarta tehnyt. Sä oot kirjoittanut muun muassa yhden päivän romaanin aikaisemmin. Joo. Et jotenkin se oli musta ihana kuljettaa just sitä, tai se oli myös vähän sellainen haaste itselle, että millaista se on kirjoittaa tavallaan saman ihmisen äänellä silloin, kun se ihminen on 6-vuotias tai 40-vuotias, niin se osoittautui siis haasteelliseksi, mutta oli myös tosi kiinnostava matka. Mutta musta on siis kiinnostava toi, että sä nimenomaan tartuit siihen kieleen, koska siis mä kiinnitin, tai just siihen semmoiseen rytmiin, koska mä kiinnitin sun romaanissa, ihanassa, Tämän läpinäkyvä sydän, jonka kanssa luin jonkin aikaa sitten, ihan tuossa viikko sitten loppuun. Niin kiinnitin siihen samaan huomiota, että mä tavallaan asetuin siihen Beatan sun päähenkilön tavallaan sellaiseen, niin kuin muistaakseni kirjoitin sullekin siitä, että jotenkin se sydän alkoi niin kuin lyödä samassa tahdissa, että se tuli hirveän lähelle. Oliko sulla sellainen ajatus, vaikka sun romaanissa on tosi voimakkaasti, siis myös se on sotaromaani ja rakkausromaani, mutta oliko sulle Beata se kaiken sydän vai oliko siinä joku muu ajatus taustalla alun perin? No mulla oli kans siis ihan hirveän pitkä prosessi oli ton kirjoittaminen, että mun kesti 8 vuotta niin kun ihan alusta ihan loppuun. Tietysti tein siinä välissä kaikkea muutakin, mutta niin kun ensimmäiset asiat, jotka mä oon kirjoittanut, jotka on todella päätynyt tuohon kirjaan, niin mä oon kirjoittanut 8 vuotta sitten. Ja mä oon kirjoittanut aivan siis lukemattomia versioita tuosta tarinasta ja niin kun eri kertoja äänillä. Mä oon loppujen lopuksi kirjoittanut sen minä kertojana, niin kuin säkin oot kirjoittanut tämän sun oman romaanin. Mutta mä oon kokeillut siinä myös kolmannen persoonan kertojaa, ja silloin se tietenkin niin kuin lähti paljon pidemmälle tai niin kuin kauemmas siitä Beatan omasta kokemuksesta. Se on siis rakkausromaani, jossa päähenkilö Beata on nuori hankolaisnainen ja rakastuu venäläiseen sotavankiin kotikaupungissaan Hangossa jatkosodan aikaa. Ja se, jotenkin mä halusin nimenomaan kirjoittaa sen kokemuksen auki, koska se on ollut todella monen suomalaisnaisen kokemus
rakkaussota vankiin ja näin ollen siis niin kuin verivihollisen, että oma veli on saattanut olla rintamalla niin kuin taistelemassa hirveistä taisteluissa samaan aikaan, kun itse on rakastunut vihollisen niin kuin edustajaan. Ja nämä ei ollut mitenkään tavattomia tällaiset rakkaustarinat, mutta ne oli niin isoja tabuja. Ja se oli maanpetos ensinnäkin tällainen rakkaus, mutta myöskin se, niin kun, se moraalinen tavallaan oman tunnon tuomio, jota ne naiset on kokenut. Olen päätellyt, että näin on, koska esimerkiksi arkistoista, vaikka on saanut apuakin arkistojen käytössä, niin en ole löytänyt mitään dokumentteja näiden naisten kokemuksista. Joo. Ei päiväkirjoja, ei kirjeitä, ei mitään. Että sitten tulee sellainen vaikutelma, että ne naiset on mennyt hautaan sen salaisuuden kanssa, että se on ollut sellainen, mitä ei ole voinut jakaa kenellekään. Et ehkä sitten joskus niinku hyvin paljon myöhemmin lapselle, koska hirveän usein näistä suhteista syntyy lapsi, joille se hiljaisuuden taakka tavallaan siirtyi, ja jotka sitten niinku aikuisella iällä on ehkä saanut tietää, että isä olikin venäläinen sotavanki ja lähtenyt niinku etsiä niitä sukulaisiaan Venäjältä, niin ehkä lapselle jotakin, mutta tuskin sitä niin kuin naisen rakastumisen kokemusta en usko ollenkaan. Et jotenkin se oli sellainen, mä ajattelen, että se on kuitenkin jonkunlainen niin kuin kansallinen trauma ja nimenomaan niin kuin naisten kokema, se on niin kuin laajempi trauma ja siitä on niin kuin sitä kokemusta ei ole pystytty jakaa. Et sitä mä niin kun halusin jotenkin yrittää tehdä. Joo, mutta se oli ihana valinta se, että sä tavallaan olit siinä hetkessä kiinni, että sä et tavallaan lähtenyt niin kun purkamaan sitä just niin ehkä, että se Beata kertoo 80-vuotiaana sitä, mitä joskus on ollut, vaan ollaan niin kun tavallaan aivan siinä ytimessä, siinä sen rakastumisen jotenkin keskellä. Ja se on musta, sä oot niin kun todella hienosti tavoittanut sen sellaisen. Sä itse käytit sanaa heittäytyminen, ja se on musta tosi hyvä, että siinä ei, tai mä en tiedä, heittäytyminenkin melkein kuulostaa jopa valinnalta. Mulle tuli semmoinen olo, että Beatalla ei tavallaan ei ollut mitään vaihtoehtoa, että se oli niinku ainoa tapa. Hän ei voinut niinku miettiä sitä, että rakastuunko vai enkö, vaan se vaan niin vaan käy. Joo, ja sitten ehkä joku sellainen niin kun antautumisen tarve. Se on musta sellainen henkilö, jolla on niin kuin antautumisen tarve, että se kokee, että elämässä ei ole merkitystä, jos ei antaudu johonkin. Ja itse asiassa mä tunnistin kyllä siitä sun romaanista, sitä antautumisen tarvetta. Sun romaanihan kertoo, koitan olla spoilaamatta, mutta Helenan elämän kun tällaisen traagisen perhetilanteen varjossa ja siitä, miten hän eri tavoin koittaa selviytyä siitä elämänsä varrella. Ja koin siellä kyllä niin kuin tavallaan tunnistin sitä samaa antautumisen tarvetta ja jotenkin sitä, että miten rakkaus loppujen lopuksi on se asia, jonka kautta elämään voi tulla merkitys ja onni. Mä kirjoitin, mulla on täällä tämmöisiä lappuja, mitä mä oon laittanut tänne kirjan väliin, kun tulee tärkeitä kohtia. Niitä on näköjään ollut tosi paljon. Niitä on tosi monta, mä katson kanssa ihan monta. Niitä on tosi paljon, mutta täällä on sellainen lappu, missä lukee vaan, että onni. Joo, siis se on, joo, ja se, mä en tiedä, siinä on just semmoinen kohta, missä tavallaan Helenalle tulee semmoinen hetken hengähdys tavallaan kaiken keskellä, kun hän tapaa Eeron, ja sitten tavallaan hän itsekin niin kuin havahtuu siihen, että hän ei ole tiennyt, että näin suurta onnea voi olla olemassakaan. Mutta mulle se ehkä se myös se onni ja sitten se niin kuin rakkaus, mutta mä koin sen myös tosi tärkeäksi sen ihmisen tavallaan halun tulla nähdyksi tai ihmisen tarpeen tulla nähdyksi juuri sellaisena kuin on. Ja se oli mun mielestä myös se, mitä mä koin niin kuin tuossa Beatassa, että tavallaan se, että vaikka heillä ei ole tämän Ivanin kanssa yhteistä kieltä. Heillä hyvin todennäköisesti ei tulisi olemaan yhteistä tulevaisuutta. Kaikki on niinku heitä vastaan tavallaan, mutta silti on sellainen olo, että on niinku siinä hetkessä on jotenkin tulee just nähdyksi. Se on mun mielestä joku semmoinen ihmisen tosi voimakas perustarve.
Ja mä, niin kuin, ehkä senkin takia mulle se oli yhtä paljon niin kuin romaani Beatasta kuin siitä rakkaudesta tai siitä sodasta, koska se ihminen oli niin voimakkaasti siinä niin kuin keskellä. Tunnistaksä? Joo, tunnistan ilman muuta. Ja sit niin kuin, tavallaan myöskin sen niin kuin rakkauden lohdun, että kyllä mulle kävi silleen, että kun, vaikka mä ajattelen välillä tässä sun romaanissa on niin paljon sitä vaikenemista ja siitä kyllä niin kuin eroon pyrkimistä, mutta se vaikeneminen on niin monikerroksista, että välillä ajattelen, että vaikka Eero ja Helena molemmat puhuu suomea, mutta mä en ole ihan varma, että onko niilläkään niin kuin yhteistä kieltä. Osittain on kyllä, mutta sitten jossain vaiheessa tulee sellainen olo, että ei välttämättä, ja niin kuin muidenkaan kanssa, että tavallaan puuttuu se kieli, jolla käsitellään niitä asioita. Joo, se oli, ja se oli tavallaan sellainen, mitä mä mietin tosi paljon siinä kirjoittaessani, että oikeasti ihmisellä voi olla niin iso kipu tai suru sisällä, että ei vaan ole sanoja sille, vaikka sulla olisi kieli, niin sulla ei ole sanoja. Et siinä on mun mielestä joku sellainen, mikä liittyy mulla tosi vahvasti semmoiseen, niin että kun mä halusin kuitenkin kirjoittaa siitä niin kuin mielenterveydestä ja mielen särkymisestä ja mahdollisesta eheytymisestä, niin se, että se ei aina se ratkaisu, että tavallaan että kukaan ei voi vaatia toista niin kuin puhumaan. Että jos niitä sanoja ei ole, niin niitä sanoja ei ole. Että sitten tavallaan täytyy kulkea se matka. Ja mä halusin tavallaan kuvata myös sitä matkaa, että mitä siihen niin kuin mahtuu mukaan. Ja mitä kaikkea ehtii tapahtua ennen kuin ne mahdollisesti ne sanat löytyy. Että ei jotenkin semmoinen, ehkä semmoinen armollisuus, siis sitä niin kuitenkin armollisuus ihmistä kohtaan ja sitä ihmisen mieltä kohtaan. Ja sitä mä mietin, että kyllähän tässä sunkin, tai mulle tuli sellainen olo, että, tai liittyykö sun mielestä armo tuohon sun tarinaan, siihen niin kuin tavallaan siihen Beatan ja Iivanin kohtaamiseen? Et kun mulle tuli semmoinen olo, että siinä oli jotain tosi niin kuin armollista, että he löysivät toisensa sen kaiken niin kuin keskellä, että siinä jotenkin sen kaiken kaaoksen keskellä oli jotain muutakin. Toi on tosi mielenkiintoinen ajatus, toi armon ajatus. Mä en ole oikeastaan sitä varmaan niin kuin ajatellut ollenkaan tuossa yhteydessä, että jotenkin ehkä kun se maailma on niin armoton. Ja sitten Beatakin aika armoton, vaikka se niinku kyllä tietyllä tavalla edustaa mulle ehkä semmoista niinku pyyteettömän rakkauden jonkunlaista semmoista niinku vimmasta ideaalia. Ei se ihan niin ole tietenkään, mutta et tavallaan semmoinen rakkaus, joka on valmis mihin tahansa tekoon. Mutta onhan se tosi armollista, että ylipäänsä niinku on mahdollista kohdata rakkaus sellaisessa maailmassa tai tällaisessa maailmassa niin kuin myöskään. Niin. Se on just se, mitä mä tarkoitin niin. Tavallaan, että siellä on se joku, että ei tavallaan jyrää sitä tarinaa sellaisena. Joo. Niin kuin, joo. Mutta sitten niin kuin jännästi oli tosi paljon sellaisia niin kuin teemoja, jotka mun mielestä resonoi näiden kahden kirjan välissä, että sitten just ehkä siitä puhumattomuudesta tuli sun romaanissa todella voimakas sellainen kuin ulkopuolisuuden kokemuksen tunne Helenasta. Että mulle tuli mieleen sellainen, että ei edes niin kuin ulkopuolisuus, vaan mulle tuli mieleen sellainen sana kuin eristys. Et mulle tuli sellainen olo, että se on niin kuin eristyksissä sen lapsuutensa kanssa. Joo. Siis, joo, kyllä mä saan kiinni, koska tavallaan se sen lapsuuden kokemuksen, mutta hänhän on myös, siinä on semmoinen kohta, kun Helena on parikymppinen ja lähtenyt opiskelemaan. Se on ihana jakso. niin siinähän ennen kuin, niin kuin tavallaan sellainen joku elämän nälkä alkaa voittaa ja tapahtuu hyviäkin asioita, niin hänhän niin kuin itsekin toteaa, että hän on niin irrallaan kaikesta, että hänestä tuntuu, että hän voisi vaan leijailla pois, eikä kukaan edes huomaisi. Että tavallaan on tosi voimakkaasti se tunne, että ei ole juurtunut oikein mihinkään. Ja se on mun mielestä ehkä se sellainen, että jos lapsena tavallaan jotain menee tosi pahasti rikki, niin se on tosi vaikea rakentaa sitä. Ja sehän oli niinku yksi semmoinen, että sitten kun Helenan ammatti on aikuisiellä sosiaalityöntekijä, niin tavallaan halusin myös kuvata just sitä, että miten
miten paljon niitä tavallaan eri tavalla rikkimenneitä lapsia on ja jotka jotenkin yrittää selvitä siihen niin kuin osa paremmin ja osa sitten vähän heikommin, että joku semmoinen, miksi mä nyt palaan siihen armosanaan koko ajan, mutta ehkä just semmoinen ajatus, että kaikilla on niin kuin se tarina siellä takana. Et kun me jotenkin semmoisessa isommassakin kuvassa puhutaan niin kuin jatkuvasti semmoisesta niin kuin menestymisestä ja onnistumisesta ja muusta, niin se ei ole aina ihan niin yksiselitteistä. Mutta tosi siis hieno ajatus toi eristys, koska siinä on ehkä myös, mä kokisin sen niin, että jollain tapaa se Helenan lapsuus tavallaan on siellä Helenan sisällä semmoisessa tietyn tyyppisessä eristyksessä. Se ei saa niin kuin itse otetta siitä lapsesta sisällään, vaikka se kantaa sitä koko ajan mukana. Joo, se on ihan totta. Ja siinä on niin kuin tavallaan se eri ajat on jatkuvasti läsnä niin kuin yhtäaikaisesti. Ja musta oli todella kiehtova tapa, miten sä käsittelet aikaa tässä, miten sä niin kuin muovailet sitä aikaa ja yhden niin kuin kappaleen aikana voidaan siirtyä niin kuin ihan uuteen tilanteeseen ja ihan uuteen aikaan ja silti se piirtyy jotenkin hirveän selkeästi se siirtymä. Kaikki niin kuin oleellinen on siinä, mutta niin kuin muovailet ja muotoilet sitä aikaa ihan oman mielessä mukaan. Onko aika sulle kuinka tärkeä elementti niin kuin kerronnassa? No ei ole koskaan ollut niin tärkeä kuin tässä, että mä huomasin, että siinä oli joku semmoinen, että just kun mä mietin, että pystyykö mä lähteä ylipäätään sillä mun tyylillä, joka on aika sellaista niin kuin niukkaa ja pelkistettyä, niin mä ajattelin, että riittääkö mulla tavallaan rahkeet kirjoittaa näin pitkää ajanjaksoa, mutta sitten kun mä tajusin sen, että mähän voin tavallaan just leikkiä sillä ajalla, että eihän mua ole sidottu siihen, että mun täytyy kirjoittaa 40 vuotta joka päivä. Niin kuin tavallaan, että mähän voin, niin kuin, ja sitten se oli yhtäkkiä, se oli ihanaa, kun tajus, että mä voin leikata, että mä voin olla tässä hetkessä, ja mä voinkin mennä 5 vuotta eteenpäin yhdessä lauseessa, että eihän se mitään, että mä voin tehdä, mitä mä haluan. Niin siinä mielessä, että nyt mä niin kuin tavallaan, tässä oli ehkä semmoinen kerronnan ulottuvuus, mitä mä en ollut aikaisemmin, ei ole ollut tarpeellistakaan, että just tavallaan, kun mä oon aikaisemmin pysynyt niin semmoisen pienen ajan sisällä, niin nyt se olikin sillä ihana jotenkin kuljettaa sitä. Mulla jäi joku ajatus tästä kesken. Mä unohdin, mikä se oli. Mutta niin miten sulla siis, jo tästä, niin mehän puhuttiin tästä jo aikaisemmin vähän, että sulla taas sitten se aika on vähän niin kuin eri tavalla merkityksen, että sulle se, että tämä sijoittui nimenomaan siihen aikaan ja aika tosi spesifiin ajanjaksoon oli niin kuin merkityksellistä, eikö näin? Joo, ja sitten niin kuin kaikki tapahtumat, vaikka se tarina on kokonaan fiktiivinen ja henkilöt on fiktiiviset, niin kun se sijoittuu tuollaiseen ajanjaksoon, niin on olemassa valmiiksi sellainen vaatimus, että niin kun tapahtumien ja aikojen pitää niin kun historiallisten faktojen osalta olla totta. Et siinä ei oikein muuten ole mitään järkeä. Ei niin kun mun mielestä kannata sijoittaa menneisyyteen teosta, jos ei tottele niitä, mä oikein näen niin kuin sellaisen ratkaisun jotenkin, miksi sellaisen voisi tehdä. Ja mä en ole tehnyt, vaan mä oon halunnut noudattaa sitä, että ne niin kuin ajat ja historialliset tapahtumat on ollut oikein. Mut siitä on seurannut se, että mä oon joutunut, niin kuin, mulla on ollut hirveän vähän vapauksia sen rakkaustarinan suhteen. Ja mistä on niin kuin seurannut esimerkiksi se, että tuossa romaanissa siinä kerronnassa on pitkiä aikoja, jolloin he eivät tapaa ollenkaan. Ja jotainhan on silläkin aikaa kerrottava. Että mä oon joutunut tekemään niinku sen pohjalta ratkaisua. Kyllä myöskin sitten niinku muovailemaan sitä aikaa niinku tai käsittelemään sitä. Lähinnä ehkä mä oon siirtynyt sellaiseen niin kuin Beatan sisäiseen aikaan. Et se on subjektiivinen aika, jota mä kuvaan silloin, kun he ei tapaa ja niin kuin asiat on pysähdyksissä ja se tarina ei tavallaan pääse eteenpäin niin kuin niistä historiallisista ajankohdista johtuen. Ja onhan sulla siis mun mielestä tosi ihanasti myös se, että siellä sen tavallaan ydintarinan
rinnalla kulkee koko ajan aika monenkin ihmisen kuitenkin tarina, että siellä kulkee niin kuin tärkeiden sivuhenkilöiden niin kuin menneisyyden haamut tavallaan monessa kohtaa tavoittaa. Ja sitten myös liikutaan niinku eteenpäin tavallaan, että on ihmisiä, ketkä suunnittelee, että osalla on tavallaan enemmän vapauksia tai niinku mahdollisuuksia suunnitella tulevaisuutta. Ja se on mun mielestä tosi hienosti myös kuvattu se Beatan tavallaan semmoinen, että hän on niinku hurjasti elossa siinä hetkessä, mutta mihin se tavallaan vie, kun tietää, että se on musta niinku tosi kiinnostava tunne, että sä tunnet olevasi tosi vahvasti elossa, mutta sä et näe sille tavallaan tulevaisuutta. Niin se on tosi kiinnostava se ristiriita siinä. Joo, ja hänellä on ollut, siellä on sellainen kohta, missä hän sanoo että hän on aina kyllä kovasti rakastanut elämää, mutta hän ei ole ihan varma, että onko se elämä niinkään rakastanut häntä. Mm. Että hänellä on sellainen olo, että hän on pikemminkin yrittänyt aina saada elämästä irti vähän enemmän kuin se on ollut valmis antamaan. Ja se on ehkä se, niin kun, se elämän vimma ja se niin kun, ehkä sellainen tunne, että mä en saa niin paljon kuin mä haluaisin, että se on jotenkin hänelle määräävä tunne. Ja kyllä se mun mielestä myös siinä tavallaan äidin rakkaudessaan, Beatalla on siis avioliiton ulkopuolella syntynyt lapsi, ja se on mun mielestä todella hienosti kuvattu se äidin rakkaus. Mun mielestä se on ihanaa, miten tavallaan sä oot pystynyt, että musta tuntuu, että Beatan äidin rakkaus on sellaista, mistä nykyään siinä ei ole mitään kummallista, siinä ei ole mitään tavallaan sellaista niin kuin vallankumouksellista siinä, että sanoo, se on aivan se ihanasti kuvattu se, että se lapsen rakastaminen on yhtä vaikeaa kuin eläminen ja yhtä helppoa kuin hukkuminen. Niin se on jotenkin aivan sellainen kylmät väreet, nytkin se on musta niin hienosti sanottu, mutta se niin kuin jotenkin, että mä siis niin kuin todella sellainen, miten mä nyt sanoisin sen? Mä en jotenkin halunnut liikuttua tässä tilanteessa, mutta siis, mutta siis todella hienosti tavoitat sen vaan niin kuin sen Beatan sellaisen, miten tosi kiinni se on. Et mun mielestä hän on tosi kiinni omissa tunteissaan, vaikka hän on tavallaan täysin niin kuin hurja ja vallaton jotenkin yhtä aikaa. Mä mietin sitä, kun aina kiinnostaa kauheasti toisten kirjojen syntymisprosessit, niin mun ensimmäinen lappu täällä on, missä mä oon laittanut, että onko tämä se kirja, jota lähdit kirjoittamaan. Tuliko sulle joku yllätys tämän niin kuin matkan varrella, tai muuttiko se muotoen, vai tuliko tästä just se, mitä sä lähdit kirjoittamaan? No nyt olisi tietysti ihana, siis mä oon niin sellainen kirjoittaja, että mä olin siis kirjoittanut varmaan 2 vuotta ennen kuin mä tiesin, että mistä mä kirjoitan. Ja musta tuntui, että se ihan viimeinen sysäys tapahtui oikeastaan vasta siis tämän vuoden alussa. Tosi lähellä jo, niin kuin oltiin aika lähellä jo valmista, ja yhtäkkiä se iski muhun, että hetkinen, tämähän tämä kirjan niin kuin ydin on. Mutta kun mä en oikein ikinä tiedä, mitä kirjaa mä lähden kirjoittaa. Että mulla on sellainen olo, että mulle tulee joku kuva, niin kuin kuva mieleen. Ja sitten se kuva ei jätä mua rauhaan, ja sitten mä alan kirjoittaa. Että mä en koskaan aloita millään taustatyöllä tai taustottamisella. Että se on vaan se joku kuva, mikä lähtee viemään. Ja sitten se kieli rupeaa rakentaa sitä tarinaa siihen ympärille. Mutta että ainakin siitä tuli mun mielestä se kirja, mikä sen kuuluu olla. Että sellainen olo mulla on, että en muuttaisi mitään, mikä on itse asiassa aika ihana tunne. Että on sellainen olo, että se on just se, mitä sen kuuluu olla. Sä sanoit kans, että sä oot kirjoittanut monta versioa kuin erilaisia. Joo, siitä oli vaihtoehtoja tavallaan. Joo, siinä oli monta sellaista aika sotkusta versiota välissä. Että jotenkin mun oli ehkä vaikea hyväksyä se, että Helenan tarina itsessään riittää. Ja sitten kun mä tajusin sen, että tietenkin se riittää, niin sitten se löysi tavallaan sen suunnan. Mutta jonkin matkaa oli semmoinen olo, että pitäisi vähän kikkailla tai tehdä vähän jotain hämäyksiä tai sirkustemppuja, jotta se onneksi et tehnyt mitään.
Ja tässä on myös, siis kyllä on, täytyy myöntää, että mun kustannustoimittajalla iso rooli, että hän sanoi ihan suoraan jossain vaiheessa, että nyt kaikki nuo sotkut pois ja pidät vaan Helenasta kiinni ja kirjoitat tätä, mikä itse asiassa hän löysi sieltä siis yhden lauseen, joka on sitten nyt kirjan viimeinen lause, mutta 2 vuotta sitten hän sanoi, että tätä kohti kirjoitat ja sit, niin siinä sitten kävi. Se on todella ihana lause, mä en nyt lue sitä enkä toista, koska se on spoileri. Oliko miten sulla? Sullakin oli monta versiota. Mä olin todella hukassa ton kirjan kanssa, että mä ajattelin ensimmäistä kertaa elämässäni, että ei ehkä valmistu ollenkaan, että tässä tulee ehkä se, joka jää pöytälaatikkoon niin kuin sellaisena kauheana sotkupinona. Siis aivan sama, joo. Mutta on siis ihan vähän ironista, että siitä tuli loppujen lopuksi noin jotenkin esimerkiksi rakenteeltaan kompakti. Mm. Että mä en välttämättä enää niin kuin haluakaan tai mua ei ehkä kiinnosta kirjoittaa toista romaania, joka olisi niin kuin rakenteeltaan noin jotenkin tiukka. Yeah. Kävi sillä tavalla, että sitten kun mä tajusin, kuka sen kertoo, että se on niin kuin minä kertoja ja nimenomaan niin kuin Beatan äänellä, ja että mä tajusin, kenelle hän sen kertoo, niin sitten se niin kuin lähti asettua. Ja sitten kun mä niin kuin uskoin, että se on oikea ratkaisu, että kyllä mä sen tiesin heti, mutta mä epäröin kyllä sit vielä. Mä olin siinä vaiheessa tehnyt jo niin kuin monta vuotta, niin mä epäilen kaikkea ja ehkä tämä on niin kuin yhtä huono idea kuin kaikki muutkin tähän asti. Mutta se valkeni siitä, kun mä kirjoitin monta versioa ja niin kuin erilaisia ja niin kuin kirjoitin vielä niin kuin erilaisella kertojalla kerran. Mutta silloin mä tajusin, että ei, että nyt tämä menee ihan väärään suuntaan, että nyt mun on pakko peruuttaa takaisin ja siihen, missä Beata kertoo sen ja että kertoo sen nimenomaan Ivanille. Että sit tällä on niin kun jotenkin olemassaolon syy tälle kirjalle. Et siihen asti mulla oli koko ajan ollut semmoinen olo, että tällä kirjalla ei niin kun ole oikeasti olemassaolon syytä. Että on vaan tällaista, mä vaan niin kun kerron jotain juttuja. Tuo on tosi kiinnostavaa, koska mulla oli vähän sama, että siinä vaiheessa, kun mä ymmärsin, että sekä se Helenan lapsuus että nykyhetki, että niiden täytyy kummankin olla niin kuin minä muodossa, niin se aukasi jotain sellaista, että mä ymmärsin, että tavallaan että mä pystyn tällä kirjalla niin kuin kaunokirjallisuuden keinoin tuomaan ihmisen niin kuin eri vaiheet tavallaan samaan hetkeen. Että mehän ei koskaan tavallaan, että mä en tiedä, mikä sun lapsuus, mä pääsen näkemään sun lapsuutta, mutta tässä tavallaan lukija pääsee näkemään sen Helenan nykyhetken ja lapsuuden yhtä aikaa, ja se aukasi jonkun sellaisen niin kuin kokemuksen siitä, että tässä, niin kuin tässä on niin kuin kyse, tai tästä on kysymys tässä, että me nähdään niin kuin ihminen mahdollisimman kokonaisena. Se on ihan totta, että se on todella hieno. Se on tosi upea, se, nimenomaan se kokemus siitä aikojen, eri aikojen yhtäaikaisesta läsnäolosta. Ja sitä, että miten se henkilö eri ikäisenä on läsnä koko ajan. Mut ihana kuulla, kiitos. Ja sehän oli myös se oli just se tavallaan se haaste siinä, koska se, että se ei saa kuulostaa samalta, että se siinä oli niinku tavallaan se suurin työ, että ei voi yksinkertaisesti, että kuitenkin itsekin on kirjoittajana aina silloin tällöin omien maneereidensa uhri tai semmoinen, mutta että jotenkin että se oli niinku ihan mielettömän semmoista niinku vaati kauheata itsekuria ja sellaista kielenhallintaa se, että niin kuin tavallaan pystyy heittäytymään niihin kaikkiin ikiin samalla tavalla, mutta kuitenkin se, että lapsen katse on niin toinen sitä maailmaa kohti kuin aikuisen, niin, mutta ihana, jos se toimii. Se on ihan saumaton kyllä. Tajun tosi hyvin ja sitten miten niin kuin nopeasti tavallaan tapahtuu ne leikkaukset, että hän onkin jo 40, mutta sitten se todella vaihtuu, että hän on 40, että on jo eri ihminen. Joo. Mä luulen, että meidän aika on loppu. Tätä voisi jatkaa niin puolipuhelista 2 asti yöllä, mutta ehkä näissä raameissa meidän pitää lopettaa tähän. Joo. Vielä on pakko sanoa, että ihanat kannet näissä kirjoissa. No niin on. Ja kauniit ja siis nimet. Kauniit nimet ja upeat kirjat. Oli ihana jutella. Kiitos samoin. Kiitos.